Okei, mä oon tehty tutkimusta, jonka nyt ensimmäinen lähtökohta oli se, että tietääkö kukaan strategioita. Ja siellä on iso otos, että liki 9000 ihmistä on tutkittu ja 150 yritystä. Ja siellä on niin kuin tosi karuja tuloksia, että oikeastaan voidaan sanoa, että kukaan ei tunne niitä strategioita. Ihan muutama prosentti, 3% työntekijöistä tietää, että nämä on nyt niitä painopisteitä, miltä meiltä odotetaan tekoja. Esimiehet on vain 6% ja heidän pitäisi nyt viedä sitä strategiaa läpi siellä niillä niin kuin työntekijöille. Jos ei ne tiedä sitä, niin millä ihmeellä ne sitä johtaa. Johtoryhmä vielä pahempaa, koska heidänhän pitäisi olla se keulakuva, joka antaa sen suunnan. Niin kuin alle 15% johtoryhmäläisistä pystyy sanomaan sen, mikä meidän strategia. No se ei nyt sinänsä ole uusi uutinen se, että työntekijät ei tiedä strategiaa, mutta se, että se on aika karua, että johtoryhmäläisetkään ei tiedä. Miten me voidaan olettaa, että työntekijä ymmärtäisi, mitä strategia tarkoittaa, jos se johtajakaan ei pysty sitä muistamaan? Silloin kun ollaan saatu tilanne, missä strategia tunnetaan, niin on huomattu, että ihmiset rupeaa puhumaan niistä ja pohtimaan niitä esimerkkejä, mitä tämä oikeasti tarkoittaa. Ja silloin tulee tekoja. Kun tulee tekoja, tulee tuloksia.